There was a program about the best comedy actors in history. Kannalla tämä nyt tähän, että tuossa oli semmoinen ohjelma parhaista komedianäyttelijöistä ajan saatossa, niin kuin eri henkilöistä. If one asks me who was the best, in my opinion, the best comedy actor in movies and TV. Että jos joku kysyy minulta, että mikä on sinun mielestä televisiossa ja elokuvissa ollut paras komedianäyttelijä. Marx Brothers, that the price don't go just to one. Että Marxin veljekset, että palkinto menee niin kuin vain yhden.